Mä oon Miina, artisti nimellä Mou, tunnetaan nimellä MCMP. Mä oon 18. Mä asun Itä-Helsingissä Kontulassa. Mä opiskelen vaatealaa ja sit mä teen vapaa-ajan rap-musiikkia. Mä oon tehnyt niinku 4-5 vuotta muut niinku silleen tosissaan, mut oon mä enemmänkin tehnyt. Koska se on niinku mulle ollut aina niinku osa elämää musiikkia silleen, ja sit rappi tuntui silleen omaa. No mä tykkään siitä, että sä voit antaa ittees ulos sillä tavalla niinku biiseissä kertomaan. No, mä haluaisin työskennellä tietty musiikin kanssa. Ei, ei, joo en mä puhu kyllä teistä. Ei, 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 ette tee niin kuin mä teen.